Battlet me tällä kertaa käytäs totta tappaamassa toi Radio Tower 031-036 tuolta pohjoisesta. Tässä on tilanne se, että käytännössä koko tää itäranta on melkeinpä meillä. Noin kaksi isoa maalia tuolla pohjoisessa pitäisi vallata, mutta sitä ennen meidän pitää katkaista viholliset radioyhteydet sinne. Eli toi 031-036 pitää vallata ekana, ja sitten jälkeen me voidaan sieltä hyökätä tonne Fomsra ja Absok Farmsteadille. Ja sitten kun se on hoidettu, niin sit siitä eteenpäin tuonne isoon kylään. Eli nyt päästään noita isoja kyliä rökittämään viimeinkin. Joten siitä vähän tekemistä. No, ensimmäisenä tietysti sitten se, että minnekä me lennetään helikopterilla. On vähän vaikea päästä. Haluatko sä yrittää, Jani, semmoista, jossa laskeutuisit chopperilla tyyliin? Jonnekin tänne. Voin yrittää ihan sillä lailla, että jos me mentäis tuolta jokea pitkin, niin että ilmareitti olisi tommonen reitti tarvitsisi saada tehty. Toinen vaihtoehto on se, että me tullaan kierretään täältä niin kuin idän kautta ja mennään pohjoisesta. Niin. Pohjoisesta niin kuin jonnekin tänne. Mua huolettaa tossa vaan just se, että tuolla basei-ympäristössä niin saattaa olla ilmatorjuntayksiköitä aika paljon. Sama. Pystyisit sä ehkä laskeutua tähän jonnekin, tiedätkö, jokeen, sillä että me voitais hypätä vaikka metristä kahdesta ulos tuossa veden päällä. Mä oon joskus lentänyt tuolta niin kuin pohjoisesta sillä, että mä oon tullut tuolta tätä jokea pitkin, niin hyvin mahdollista mä pystyn lentämään sitä pitkin, ja sit on mahdollista. Hiukan riski, mutta on mahdollista. Joo, mä vähän siistin noit sun viivoja, eli ensin tuonne näiltä kartan laitaa pitkin melkeinpä, kaadetaan tuonne pohjoiseen, jokea pitkin, ja jos mahdollista, niin pudota meidät tänne. Jos on jokea, niin ei se haittaa, vaikka me pudottaisiin jokeenkin siihen. Kunhan me ollaan silleen, että me ei kuolla tai haavoituta, kun me hypätään kopterista, eli meidän pitäisi olla maksimissaan 2 metrin korkeudessa. Joo, voidaan, koitetaan sellaista. Mitä hyvä, jos tulee tulitaistelulle, voi tipata vähän tuota M60 tuossa joessa, niin jää. Kyllä, kyllä. Milloin avautuu taksiin myymällä? Onko Hyvillä nimenomaan lentänyt tätä jokea? Se on Little Birdillä. Päärä toimii ämpäri. Tää on jännä. Mä jännittää ihan hullu tavalla, kun mä en halua crashtaa tätä kopteria tänne. Entäkö kaikki on kyydissä? Okei, Lekov Georg aktivoitu. Ne ei vielä huomaa meitä. Kolmannos tulee. Tää on niinku Alekok, niinku se kalje. Kyllä. Ei, mutkan jälkeen vasemmalla on toi meidän Elsi tossa 150 metrin päästä tai 200 metrin päästä. Jop. Voi vitsi, mulla olisi ikään joku kaksi. Eli tossa... päästään ulos sit pojat, niin uidaan rantaan etelään. Okei. Okay. Paljon toi korkeus on, Jani? 4 metriä. Okei, eikä entäs pysty jo hyppäämään. Mä hypätään tota pakki tässä pois. Valmiina. Yes. Go, yes. Go, go! Kaikki on varmaan ulko, mä lähden kotiin. Ei onnistu. Reitti takas tuti. Caster, Faithful. Faithful is ready to pick up and ETA 5 minutes. ETA 5 minutes. Caster, copy that. We will mark the LC with the purple smoke once we hear your chopper sound. Over.
Purple smoke. Mä käyn hakemassa kaksi panttivankia tuolle vielä, niin sit sen jälkeen takas leiriin. Elikkä sinne, mihin äijät jätettiin äsken, niin ne onnistuikin valtaamaan sen nopeammin. Nopeammin, mitä mä pääsin edes paikaa sinne. Ja tota, niin... Toi... Nyt ne pitää löytää täältä. Se radiotorni näkyy tuolla edessä. Radiotorni on tuolla, ne on siellä. Faithful, this is Custer. Be advised, the purple smoke is next to the radio tower, so don't fly too close or you will hit the radio tower. Over. Don't hit the radio tower. Faithful, out. Missä se on? Punainen savu näkyy tänne. Tarvii sitä. Tuolla on itse asiassa hyvä paikka. Täältä. No, täällähän on tilaa vaikka isommallekin kopterille. Vähän kovasti töksähti. Panttivangit kyytiin. Panttivangit sitten toinen vielä. Joo, miten tota niin... Jatkatte tehtävää. Joo, palauta toi vankikeissiin. Tuliko tänne ulos unloadilla helikopterista ja viedä sinne kongikeissiin. Silleen niin tulee se ilmoitus, että prisoner has been interrogated. Joo, jos mä tuun tota niin tohon pohjoispuolella odottelemaan tota niin tarvii kyytiä taas. Joo, kyllä se sopii sekin. Haluatko olla helikopterissa vai miten? Mä voin olla kopterissa ja odottaa, että jos tarvitsee kyytiä tai viedä panttivankeja taas. Tai tuoda respoin. Se sopii hyvin. Joo. Kuit tällä, mennään tällä. Mennään tällä. Okay, Faithful, this is Custer. You're clear to take off. Thank you, Custer, and good luck. Varan paljon on kyllä puita, ettei tuolla oikein näe mitään kyllä. Nyt me ollaan niin melkein sen päällä. Pidään tuossa vieressä. Olisiko siinä vasemmalla jotain? Kyllä se oli on siellä joku ajoneuvo ainakin. Siellä on joku BTR. En näe aseista. Siellä on pelkästään ajoneuvo näkyy tuolla. Ei. Okei, lennetään tästä etelään, katsotaan tuonne alueelle myöskin, että näkyykö siellä mitään rakennuksia tai muuta, poppaa tai se. Mitäs tossa? Hei, tossa siis poppas, 150. Kara oikealle ja vedä raketit niskaan niiltä. Okei, tässä vedä ympäri ja rakettia vaan kehii saman tien, kun pystyt ampumaan sinne. Haha, tuli vapaa. Tuli vapaa. Merkkasin poppakartta. Kuit. Jostain ammutaan. Joo, no, me ammutaan. 151 on tuli vapaa KK. Kyllä on. On. Noni, kartton, että ottaa iso pohjas. Jaa. Oli siinä. Noni, palataan no, reissiin sitten. Ei kevepe. Palataan reissiin sitten. Okei, okay, RGB. Well done. No ja jatkos tiedetään, että tälleenhän me nää metsästään. No, tällähän se vietämiskin meni, että mennään helikopterilla tuhoamaan tuolla. Ollaan saatu maajoukot tietoa, että täällä on tämmönen huolta. Mulla ei ollut korva. Kuulosuojaimet päälle, niin en mä kuulu mitään.
meni kuulo tuossa, kun ammuttiin näitä raketteja. Mä vielä tämän päivän aikana kerran ammun aseella. No ei, pitäisikö meidän käydä valtaa toi Konsong Military Factory tai joku vastaava sit tosta. Mä mietin, että jos noin nyt on aktiivisia noin sektorit, niin... Konsong Farmstetti, vai? Pystytkö sä, hei Jackson, pystytkö sä laskeutumaan tota... Mä merkkaan sille uuden Elsiin. Elsi... Juu, pystyn varmasti. Mikä pissemerkki se olisi? Budweiseri käy... On tota Blue Label. Ei oo, toi Blue Ribbon. Blue Ribbon, kyllä. Yes. Elsi Blue Ribboni merkattu meidän asemasta etelään näin. Kartalla. Näen kyllä, uskon, että pystyn. Askel sinne, jos pystyt. Me hyökätään tänne Lecoqde Oriin sitten. Onko raketteja vielä? Ei oo raketteja enää. Okei, sit sun täytyy sen jälkeen, kun sä oot pudottanut meidät, niin palata baseen, rearmata raketit ja tulla antaa meille tulitukea helikopterilla. Sopii, mä ilmoitan, kun mä olen takaisin täällä pohjoisessa. Kuitti. Okei, Elsi Blue Ribbonille siis. Let's go. Onkohan se minkälainen kalja? No, se on, sanotaan, että se on parempaa kuin Miller. Milleri on vähän semmoista tota, vetistä tavaraa, niin kuin jenkkikarjat yleisesti jotain on, mutta... Sanotaan, että jos mun pitäisi jotain jenkkiä juoda, niin se olisi Brooklyn Lageri tai Boston Lageri, ne on tosi hyvin molemmat. Tuota, Boston Lageri pitää testaa. Joo, kyllä joo, se maistuu vähän samat kuin Brooklyn Lageri. Samanmakunen, että se on niinku... Eli tosi maltainen. Joo, kyllä. Aika kapoinen, vaikka laskeutaan. Humalaa on käytetty silleen, että se ei ole niinku, että se ei ole kitkerä, se on pikkasen makea. Okei, Elsi edessä. Sen verran vino, että ei, kyllä mä siihen saan takaperin. Joo, nyt näyttää hyvältä. Pystyykö ampuja näkee, milloin missä vaiheessa on alapuolella vapaat? Jotenkin. No. Vielä yes, vähän eteenpäin. Meet vähän eteenpäin, niin tossa on muutenkin hyvää tilaa joka puolella. Perä on nyt vapaa. Jes, jos sä meet lasket tähän, niin me hypätään tässä pois. Go! All right, faithful. Custer is on the ground. Hyvin tiputettu. Sitten mennään takaa spaceen. This is Custer, fire mission, over. Custer, this is Steel Rain, fire mission, send over. Steel Rain, this is Custer. Target for fire mission, Lecoq d'Or military camp, southwest from LC Blue Ribbon. How copy, over? Fire mission, target Lecoq military camp. That's affirmative. Fire for effect, over. Fire for effect. Copy that, out. Jaa, up. En mä yhtään kattonut, että riittää nää nyt tonne. Riittää. Ja silloin lähtee. Effect in 10 second. Splash in 10, roger. Itse asiassa 20 sekuntia oli. 20 sekuntia. Custer, Steel Rain, rounds complete. Rounds complete, copy that. Over. Good hits.
Steel Rain, this is Custer. Can you do a refire mission, same target, and use Whiskey Papa? I say again, same target, use Whiskey Papa, white phosphorus. Over. Same target, Whiskey Papa. How many rounds? Make it 5. Over. 5 rounds. That's correct. Fire for effect. Over. Fire for effect. Custer up. Kumman nyt jo lähti. Effect in 10 seconds. Splash in 10, copy. Risti. Mistä rististä voi sä puhut? Mä ajattelin, että niitä lähtee sittenkin. 6 ammusta. Mistä rististä sä puhut? Custer, Steel Rain, rounds complete. Copy that. Shift fire to the west for about 200 meters west from military camp Lecoq and fire barrier. Eli ammu estettä länteen, pohjoisesta etelään. Barrier to west. Yeah, copy that. If you can start the barrier, the middle point for the barrier with high explosive is 150 meters to the west from Lecoq military camp and disperse it to north and to south. I'll copy over. Middle point 150 meters from to west and south and north. Copy that. Fire for effect. We will attack Lecoq now from northeast. Over. Fire from effect. Effect in 10 seconds. 10 seconds, Roger. Mut täällähän on monta ristiä, tossahan on 3 ristiä ja täälläkin on ristiä. Ja hyttysiä. And rounds complete. Copy that. You can rearm Stinger now. Over. Rearm Stinger. And grab yourself a radio kit. Yeah, radio kit. Yeah, so you can listen to the radio chatter while you're rearming. Over. Faithful, this is Custer. Can you pick us up at LZ Blue Ribbon? Over. LZ Blue Ribbon. 30 sekuntia. 30 seconds, Roger. Aina sen atsakaan sillä. Purple smoke. Kun englantia tulee puhuttu vaan niin vähän. Se ei vaan niinku luonnista. Ai.
oikein. Se vihollisen kopteri meni tuonne pitkälle länteen, niin mä lähdin sitä metsästään. Totta, siirrän meidät Northwestiin siellä LC Sierra Nevadalle. Tästä noin Kilsa Northwesti. Kilsa Northwesti. Tää ei nyt ihan Kilsakaan, 500 metriä. Se on tuolla Northwestin suuntaan 38. Tuossa on toi meta-aukeen, tai meta-aukeen laita tai pohjoinen laita, niin altaan sinne. Tuolla on vihollisia runsaasti tuolla vasemmalla, eli tuolla Southwestissä. Ne tulittaa meitä ja yrittivät äsken hyökätäkin tuonne noin. Me saatiin toille Kok Military Campi. Nyt on lisää täällä. Mä jotain vallata seuraavaksi toi Bonsong Farmsteadi, joka on meidän tuolla vasemmalla puolella. Sä voit käydä iskeä sinne raketteen jo. Se on tossa heti meidän vasemmalla puolella toi rakennusrykelmä, näet sen? Näen, joo. Joo, vedä sinne raketteen, vaan niin paljon kuin lähtee. Pala selkeä rearmoamaan, niin me hyökätään jalan sinne. Tästä meidät juoksemisen, että lennä vähän lähemmäs tonne länteen. Tonne lähelle noin tietä. Freimit niin huonoksi. Okei, hyvä. Tässä on hyvä. Melkoista slideshowta. Pyrstö vapaa. Go, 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 go! Go, go. Kaikki on ulko. Okei, okay, faithful. Your weapons free. Bring some rockets to the Kansan farmstead. Over. Kierrätästä tästä. Apua, apua. Faithful, this is Custer. Interrogative, can you see the target, over? I can see the target now. I'm ready to rocket run. Okay, we're clear to engage. Over. Rocket run. Over. Rocket run over, roger that. Return to base and rearm. Over. Return to base and rearm. Copy that out. On one. Well, be back. Kyllä sieltä joku ne vihollinen kuoli, kun 50 tappoi. Faithful, this is Custer. It appears you killed everyone, so we will search the ruins and the buildings and see if we can find the prisoners. We're probably gonna need a chopper ride out, over. Okay. Do I still rearm first? Well, if you get that far, you can rearm and then you can get back here, over. I'm already rearming. Almost copy. Rearming. Mä otan tosta äkkiä rakettien kuvan. Okei, se meni hienosti, kun kaikki... Custer, this is painful. I'm ready to rocket run. Copy that. You're clear to do the rocket run, over. Nyt on pahaa, koska siellä on... Mulla on ihan hiki. Tuolla puitten välissä. Sitten paikka.
Custer, this is Faithful, I make another round. Copy that. Vissi räjähti. Savua. Custer, this is a painful rocket run over and return to base. Copy that, return to FOB Alpha, over. FOB Alpha, over and out. Oh, hyvä.